Okei, eli hyvää iltaa. Ja sitten Iljana on siis, no mut löytää Twitchistä, löytää tuolla nimellä Sincero EU, jota kiinnostaa tai innostaa. Mutta siis tää video on enemmänkin siis suoraan sanoen niin mun tankkitalli tällä hetkellä. Ja mä otan tän maittain ja sitten varmaan pemit erikseen ja sitten pikkumat menee kaikki samaan. Eli aloitetaan taas. Otetaan ensimmäisenä Saksa. Saksalaiset, tekstiili Saksa. Eli tämä ennen kuin tulee niitä jotain muuta, siis on muuta, niin mitä ollaan tekemässä ja muuta. Saksassa, niin toin aika lähellä LHM Breitschwagenia, mutta tietysti kredittipula on aina. Eli sitä ei varmaan tule ostettua ja heti Leopard 1 löytyy. Ei 50 mulla ollut pitkään, mutta voi luvaa sitä tankkia. Enkä 50 tämmöllä tee yhtään mitään. E100, no E75 mulla on tallissa, on E100 saisi ostettua, mutta kredittipula, niin antaa olla. Moussiin mä olin menossa. Siinä on, niin kuin se on tutkittu läpi noilla blueprinteillä, mutta sinne on vielä matkaa, koska nyt ollaan tällä hetkellä taikea P:ssä. Sitten pitää mennä tästä tähän ja tänne. Eli kun tietysti ne muuttuu nämä tekstit, niin saattaa olla, että siinä tulee jotain muutoksia. TDT ei kiinnosta pätkääkään. Eli siinä. Ja sitten mitä löytyy kaikesta, niin girlfriendi löytyy tuosta, mutta se on Premi. RU, tässä on miehistöä samalla, E50, ei mikään ekonen miehistö, tässäkin on parempi. Sitten tämän sain siitä jouluna, E75. Tikkelmaksi ei juurikaan koskaan pelattu, saatu jostakin lahjaksi, E25, käytän tätä scouttina. Muistaakseni täällä on Hetzelin miehistö. Joo, Hetzelin miehistö. Jotain pikkutielejä. No, Lussi, tuttu varmasti videoista. Skulmatulmi, tälläkään ei juuri koskaan pelattu. Leopard 1. Ja sitten tietysti löytyy VK7201K, eli tää on sieltä kakkoskampanjasta saatu. Ja mä laitoin tuohon noin tuon Big Spotin, missä on tuollaiset niin kuin nolla asteet sitten, että siihen voi hyvä ampua. Eli tässä on Saksa. Ja timestampit tulee tuonne alas, missä on mikäkin maa ja niin edelleen. Mutta tuossa on mun saksalaiset. Saksalaiset. Sitten otetaan seuraavana, otetaan sitten äiti Venäjä. Tää onkin varmaan mun eniten pelattu ja eniten ollut niin, että täällä ollaan, missä ollaan menossa IS-2, tai tuplaputki ollaan myös tuossa vaiheessa, sinne ollaan menossa ST2 pikkuhiljaa. Aletti, no mä sanon sitten kohta lisää, mutta se olisi ostamista vaille valmis. Sama IS-4 ostamista vaille valmis. Tätä linjaa mä en ole vielä edes aloittanut, enkä varmaan nyt ihan heti ole aloittamassakaan niin monta muuta. Tää on puolessa välissä. 430 UL tietysti löytyy, 140, 62, T100 LT. Mun lemppaikymppi tieli tankki. Ja sitten jotain näitä pienempiä tielejä löytyy. Karakesta, kun on nämä, niin T52, joka olisi joskus aikana aivan loistava vehje, mutta ei silloin nyt tullut pelattua. Konsonantti. Tätä vaan miettää, pitäisi myydä tallista. Mä en tiedä, mitä mä tuolle miestölle teen. Lemppaipemi tällä hetkellä. Yllätys. Laitti ja sitten ei ole viilitti. Lempäi kymppitieli. Ota sä miestä tonne paikalle. Eli siinä on tämän hetkinen miestä. Tää kertaa saa miestä. KV13 koulukiusaaja, eli jos tää pääsee isoksi tieliksi, niin tää on ihan älyttömän hyvä kiusaaja, mutta muuten sit jos tää on ysitiestellä, niin mitään. Yksi eniten pelattuja pemejä. Täällä on muistaakseni 140 miehistö vai... Eikö 430 muun tietysti? Joo, ottakai. Joulumiehistä. Tää on kohta läpitte. Sidescapeaaja. 430 U. Mun uusimpia kymppitielejä. 62 A. Mä tykkään tästä enemmän itse asiassa kuin 140. Joo. Tässä on sitten toi miestöni tuolta takaisin. Ja tässä on KV3, mistä olen spessu oli. Nyt mulla on sitten tää tästä. Tässä on sitten Splemi-versio.
IS-6 Black IS-7 miestöllä. 277 uusi 10 tielin tankki. Joo, joku plaa. Tästä, täällä pitää, tot mennä siis miestöä pois sen takia, että se on näin huono nää. Eli pitäisi aloittaa via täyteen ja sitten kamua sen jälkeen. Sitten tää on niin kuin ennen sitä mäistä 10 tielin jaostakaan. Sitten on pikkutiele ja T-trackki niidelleen. Vau, onpa se söpä. Sotka. Tää on kiva tankki, siis vitostelijassa pelaan, ei pelaa PvP:tä tätä. Mutta tätäkin tulee äärimmäisen halvaa pelattua. Tätä käyttää nykyään kutostielen komppautteluissa tai näissä advances, mikä ikinä onkaan. Minkäs miestä mulla täällä muuten on, ei hajuakaan. A140 miestä. Plus oma radiomies. Viis nepa. Tälläkään mä oikeastaan hirveästi mitään tee, koska niin, mitä mä täältä käsin ysitielen niin paljon muutenkin. 140. KV1 ei pelattu varmaan 2 vuoteen. IS3 ei pelattu ikuisuuteen. Nykyään niin paljon muitakin kasetieloja. IS7. Ja sitten mulla on joku yksinäinen TD täällä näin. En tiedä mitä tälle on tekemässä. Mut siinä on Venäjä. Venäjä tällä hetkellä. Sitten meiltä löytyy seuraavaksi hyvä paikka. USA. Tech 3 USA. Ollaan menossa jo vitosta kohti pikkuhiljaa, mutta ei todellakaan minä kiireellä. Pattoni on... No, siinä on, ei ole hirveän kaukana. Sitten mun ainoa 10-tielinen TD, E3, ei ne ole myös ostettavissa, mutta enpä varmaan osta. Mä en muista, onko mun miehistökäs siihen. Bulldogki löytyy, Seldani ei ole mitään kiirettä ja Aetia ollaan pikkuhiljaa grindaamassa. Eli Galaxiasta kattoo, niin Pattoni. 3-2. Sitten tää on tää mun hymyä, smile. Hyvä, että muuten katoin, kun tää oli kampanjaa vai ettei laitettu vähän eri tavalla kuulaa. Noniin, nyt on parempi. Järkyttävä hyvä artillery. Mut siinä on vielä miehistössä on vielä tekemistä. Täällä tuli joskus aikana pelattua paljon, mutta tietysti ei enää nykyään. Shaffee, tää oli joskus viimeinen superskautti. Ei silläkään pelattu ikuisuuteen ja näkyy ne miehistökin ihan sulkee tällä hetkellä. Siirti jonnekin joskus. T37 ei pelattu ikuisuuteen. Bulldog ei pelattu ikuisuuteen. T57 Heavy. Tääkin löytyy tallista. Tää oli joskus kova. Superhelkatti, yksi peli pelattuna. Ei kiitos. Ei mun tankki. Vissiin 4 peliä pelattu. Tää on joku palkintotankki. Ja sit tää mulla joku lentalina. Yksi peli pelattuna. Ei kyllä kiinnosta pätkääkään. Hyvä tankki, mut ei kiinnosta. Sitten meillä seuraavana olisi sitten Ranska. Tekti tuolla. Ranska. Patsatti Arti löytyy tallista. 30 on pelattu, mutta 30 B:tä ei ole ostettu. Sitten millään viitosasta 13 B:nä takaisin. Patsatti on tallissa. Tää linja pitäisi grindaa. Tätä mä oon grindaamassa. Täällä on itse asiassa huonoiten pelattuja pelejä, mitä mä oon koskaan pelannut. Vaikka ehkä jostain videosta voisi muuta. Mutta täällä mä oon pelannut äärimmäisen oikeasti. Toivottavasti tää on sitten vähän parempaa. Sitten 50-100 on, mutta ja pitäisi ostaa 50-120 ja mennä tuota linjaa pitkin eteenpäin. Toi linja ei kiinnosta pätkääkään. Siinä on Ranska Karakesta. Lynxi, siellä on toi mies, se on 2 naista. Ja pondeja on niin paljon, että mä saan siihen sit 10 ja ne parhaat ekut. 50-100. Lefebvre.
eniten pelattu vitostieli. Jotain pikkutielejä. Joku en tiedä mikä jostain saatu. Whatever. Tää on imeivä tankki. Patsotti. Miestä on surkea, sen takia on miettinyt pojaskueta, mutta en oo ostanut. Tää oli kiva laite joskus aikanaan, mutta sille ei tee nyt enää mitään sama kuin tämä. Tää on kans niin, tolle ei tee oikeastaan kauheasti mitään. Okei, sitten meillä olisi seuraavana maana, meillä olisikin Ranskan jälkeen Britannia. Tehtyi Britannia. GC löytyy. Voit olla pikkulas menossa tonne päätä. Tää on kuulemma hyvä tankki, mutta niin kuin näkyy, niin linjaa ei ole pelattu juurikaan. Kaike Britanniasta. Hyvä tykki toi, niin Matilda, tietysti OP4-tieli. Ei tullut pelattu ikuisuuteen. Gun Carrieri. Random Nobat. Cromwell B totta kai löytyy ja Cromwelli tavallinen pitäisi löytyä kans josta tuolla. Sitten totta kai illan viimeinen hidas pitää pelata aina välillä, se on sitten tukilla. Ja sitten tässä on tällainen enää, millä ei taas tehty yhtään mitään enää nykyään. Scouttina mutta on pelannut. Joo, eli Britannia on vähän vaiheeseen kyllä. Sitten Kiina, millä mä oon pelannut itse asiassa aika paljon verrattuna siihen, kuinka paljon siellä on tota systeemiä. Kiina. Anteeksi. 113 on ostettavissa, mutta mulla ei minkäänlaista miehistöä siihen. Eli, ja sitten tietysti pyrkkäpula. VZ löytyy, katso sillä on vähän käyttö vahingossa, tota, on sillä, no katsotaan sitten jos kohta, niin tota, on sillä toi akseli. Sitten toi olisi aika lähellä TD-linja, niin TD-linja. Eli tossa mun eniten pelattu tankki, type 64. Muistaakseni eniten pelattu tankki, tässä näin kattoo, niin miehistö on aika kohtuullinen. Sieltä on jotain vaihdettu joskus aikanaan pois, mutta... Sitten V-32, tää on, tää oli joskus tosi kiva. Mutta ei tää enää ole niinku kompetive ollenkaan. Sitä paitsi mulla LT-432, niin tää on vähän niinku jäänyt. Että tässä on tää kymppitieli, sitä käy pelattu käytännössä koskaan. Sitten mulla on tällainenkin täällä vielä. Mistäs? Aha! Jaa. Okei. Type 64. Ja sitten tää ysitieli täältä näin. Niin. Ja 121 löytyy. Ei kyllä käytännössä pelattu, mutta tää on sitten sen tän kanssa, mikä oli mun ensimmäinen kasitielin tota, pömivehje, niinku siis kun on medikko. Ja siinä oli Kiina, sitten meillä olisi vissiin jotain pienempiä Japani, Tektöi Japan. Tässä ei ole paljon puhuttavaa, STP on läpittö ja sitten Type 5 Heavy ei kiinnosta pätkääkään. Eli STP löytyy. Kato tälle Safe Stomakea vielä. Pitäis vaihtaa noiden paikka ton lepaan ja ton. Sitten mulla on jotain näitä whatever. Ja joku lainatankki tuolta laivutulainen. Siinä oli Japani. Check it. Nää menee nopeasti. Skoda T50, tonne ollaan menossa. Ja niin kuin näkyy, siinä se on. Ja muuta kiinnostusta sinne linjaan nyt ei olekaan. Sitten meillä olisi tsekin jälkeen Polska. Kurva, niin sanotusti, miten tuolla yleensä sanotaan. Puola, 5-3 TPS on lannossa. Sitten mulla on jotain näitä, miten voi noudata jet. Yksi peli palattu. Ja hyvä kasitie heviksi. Ysitie en tiedä vielä minkälainen on, kun en ole päässyt niin pitkälle. Sweden.
täällä ollaan Emil kakkosessa ja Udesissa tuossa noin menossa. Ja mulla on jopa TD-linjakin noin pitkällä. Uskomatonta. Niin täältä vielä sitten Sweden. Emil kakkonen. Siinä on jotkut joulukamat, mitkä on saatu kiinni. Ihan sama. Ja sitten taas on tää. Tää ei ole mikään hyvä tankki loppujen lopuksi. Seuraava on ilmeisesti hyvä. Ja sitten joku whatever. Sitten meillä olisi seuraavana, eli viimeisenä meillä olisi Italia. Tech Tree, Italia. Siellä ollaan menossa joku P43, joku whatever. Sitten mä saan Progetoma, saan jo olla, eikö? En ole pelannut siellä juurikaan, mutta niitä näkyy ihan järkyttävästi. Eli siinä on tämänhetkinen Tech Tree, tota, noin meikäläisen tankit. Jos näyttää nyt vielä erikseen vielä tuosta, niin tota, siinä on kultatankit. Suurin osa niistä on tullut jossain kaikissa tota, jutuissa, niin tullut niinku palkintoa tota, muuta. Aina milloin mitään väliä, niin otetaan tosta, tosta ja tosta. Eli näillä on jotain väliä. Tällä, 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 näillä on jotain väliä. Ja ehkä tuolla jossain tulevaisuudessa. Ehkä Progetolla. Nää on niin ne. Ja sitten tietysti olisi se kutosessa. Seiskassa olisi se E25. Niin tuo seiska oli E25. Milloin jotain väliä type 62. Kutosessa on tolla, kun sitä käytetään nykyään niissä ja Cromwellilla on joskus ollut jotain merkitystä. Vitosessa oli PP. Ja sit otetaan tuosta vielä niin, niin ihan viimeisenä kymppitierit. Eli tota, siinä on täytkästä kymppitierit. Service record, jos joku haluaa tietää, niin tossa. Eli personality nyt ei mikään ekoinen. Avaaneja. No, ketä kiinnostaa? Statistics. Kuten näkyy, demokratia mulle ei ole hyvä. Destoksonaatio ei ole hyvä. Ja sitten spotteli on hyvä. Mut siis se oikeastaan onkin. Ja mikäs mulla oli kans, niin Battle Survived, varmaan kellaan näin huono kuin meikäläisillä. Ja tosta näkyy, että millä alaa pelattu. Kasit vielä kaikista entä nyt sitten vielä toiseksi nyt. Tätä pitäisi nostaa, että kyppiteen pelaamista. Ja sitten tossa on maittain. Ja tossa on mediumia on pelattu eniten. Vehicles, whatever. Eniten pelattu type 62. Ja sitten Global Mapissa niin eniten pelattu 62. Tuossa on Global Mapin tilastot. Sitten, no siinä oikeastaan niin kuin nämä onkin. Ja klaani on tällä hetkellä kanki. Olin siinä kampanjassa niin vanhemmiehenä. Eli tässä on toi tankkitalli, tai mun tankkitalli, ja sitten ennen kuin tulee niitä muutoksia, sun muuta, mitä vissiosta ihan lähiaikoina tulossa. Eli näin. Ja tässä on sitten kaikki tankit. Kaikki tankit, niin mitä löytyy.
edelleen. Vakant slots 20. Näin. Onko tässä vielä jotain muuta, mitä pitäisi näyttää? Ei kai. Eli tällainen näin. Videot tulee, kun mä jakson vaan työstänyt läpi, mutta tää nyt tulee tähän näin, ennen kuin tulee nyt muutoksia. Votin versio 1.7.1. 4.3.2020.